pysäytetään tämmönen My Week-video. Tässä on nytten kisaviikko päällänsä ja mulla on kaiken näköistä hässäkää tässä koko viikko. Nyt mennään Kalvoteka hoitamaan tonne HT Sporttiin ja käydään Nokolla ja Audilla käydään testaamassa uutta Audia, mikä mulle mahdollisesti ehkä tulee tiiä. Käydään tatuoimassa ja käydään kuvaa Harley Davidsonia ja ties mitä kaikkea kivaa. Ja tää video päättyy sitten viikonloppuna Puntariin ja kilpailupäivään. Eli My Week-video tai pistää One Week-video tämän nimeksi. Strong. Wish that you could turn a heart off. Made of glass and they all. Nyt on hoidettu reidet taas ja pohkeet ja alaselkä. HT Future Sportti siis, missä meikä käy avaamassa kalvoja joka toinen viikko. Ja on auttanut, että jos jotkut haluaa, mitä se oli, 59€? 60-59€ ja voin antaa suosituksen. Eli jos on jumiset, niin tää sattuu, ja silloin kun sattuu, niin se aina toimii. Saatte jo siivonutta. Silloin oma sali täällä piruvia. Podaile ja tossa sä kyykkäät aina. Siinä mä aina kyykkäilen ja teen kaikkea muutakin kivaa. Onko sulla levypaino yhtään tää? No tossa on kaikki. Nää... Joo. Crossfitti paino. Siinä on kaikki painoja. Niiden kanssa aina vähän säätää. 15, 20, 20. Siitä saa 40. Siitä saa sitten 7. Tossa tulee 60, 90. 110, 130 max. Ja tossa on lisää vielä. 140, 150 kiloa riittää sulle. Joo, kyllä. Ja mä niillä on tähän mennessä ainakin vielä pärjännyt, että ei oo maastavedossakaan vielä loppunut kesken kuitenkaan. Kyllä, eikö se vedä 150 enempää? No en mä enempää. Niin, täällä on nää sun pikkuset. Mä voin pistää niitä sit roikkumaan siihen. Pistetäänkö painot siihen? Ai nyt? Niin. Ei pysty. Taljassa meinaa loppua kyllä painopakat kesken, että ne on aika kevyet. Mut se on rekordi, kyllä sen pitäisi jotenkin jaksaa. No kyllä se, no, mut kokeilepa, siis toi on oikeesti, nää on tosi kevyet. Koko pakka. No on kyllä, tää painaa. No painaa, mutta jotenkin niinku tuntuu, että esimerkiksi kun mä teen tässä välillä just sillai niinku ylätalja variaatio, silleen että mä oon polvillaan tossa ja teen tosta ton tangon kanssa. Niin kyllä siihen saa aika paljon painoa oikeesti laittaa. Sä oot vahva sit. Silleen, että meinaa lähteä tää reilu 50-kiloinen tyttö ilmaan. Elikkä uusi Golden Grace del Sol. Maistuu lonkerolle, jos haluatte jotain. Onko tää nyt kausimaku vai onks tää Se on kausimaku, joo. Kausimaku? Kyllä. Kausimaku. Se mihin lähtee kohta pois. Mihin on kadonnut Legend 4, Focus 4 Legend? Sekin oli vaan kausimaku. Sitä on vaan kysynyt, että missä se on, kun mä sanon, että se on paras. Riemu. Mitä tulee seuraavaksi ton jälkeen? No saatko sanoa? Sitä ei voi vielä paljastaa. Oh, sieltä tulee joku ylläri. Okei. Okay. Kunhan tulee hyviä makuja, se on tärkeintä. Täällähän näitä viimeisiä on. Ai. Focus. Paras maku. Focus. En mä voi käyttää valokuvia. Miksi? En mä voi käyttää valokuvia. Ei, koska mä näytän ensin lihavalta ja rintaan poikki. Ehkä en näytä. Tää on hieno. Tää on hieno. En voi käyttää. Mustihan. Täällä saattaa olla kuulemma Islannin etiketti jossakin. Eräs on livahtanut Suomeen. Toisen maan etiketillä. Toivottavasti mulla löytyy Iceland, koska minähän en sitä juo, vaan mä säästän. Islanti on voimamiesten maa. Torit ja kumppanit on siellä. Toivottavasti mun paketissa on Islannin joku nokko. Niin mä myyn sen jollekin hirveen. Siinäkö se on? Tässä on ainakin yksi. Sun onnenpäivä. Koffin. Sykur.
Loistavaa. Mä toivon, että mulla on itse asiassa. Kiitos Johanna näistä. Kiitos. Koska me reenataan? Toivottavasti pian. Pakaroita. Pakaroita me treenataan. No, kaikki pyytää. No treenataan sitten pakaroita. Vahvistetaan sormet, nuo. Kun ne on melkein kokonaan häipynyt jo pois. Siitä on nyt kuukausi aikaa, kun ne laitettiin, niin ne pitää aina vahvistaa. Niin tulee noin vahvat, mitä noin on. Tai koskaan me sillä se ei tarvitse vahvistaa. Mutta nuo, meidän se häipyy kokonaan, niin pistetään ne nyt uudestaan. Nyt on sitten sulfur crossit saatu tuohon vahvistettua kumpaankin käteen. Luciferin symboleita ovat. Ja tuohon väliin pitäisi vielä keksiä jotakin. En ole ihan varma, mitä siihen laitan, mutta jotakin saatanallista niin kuin tähänkin saakka. Sormet sattuu aina yhtä paljon kuin ne tehdään. Mutta kerran se vaan kirpaasoo. Se on käytävä parturissakin pikkasen välillä. Espoossa ollaan. Käydään tuossa Heivon salongissa. 3 viikon välein täällä tulee käytyä leikkaamassa tuota munankarvapäätä. Tämmönen täydyttää, kun katsotaan mitä se on kohta. Ja sitten on käyty parturissa. Tän näköinen tuli. Hieno. Kyllä vain. Mä pidän lippistä sen takia, että mun hiukset on semmoset kikkurat, mä en jaksa laittaa sitä vahaa joka ikinen päivä. Joten mä joudun pitämään pipoja ja lippiksiä. Ja jos mä kasvatan tän pitkäksi, tulee semmonen Joey Tempest-tyylinen tukkahevi, laskeutuu nätisti alas. En oo koittanut, mutta joskus voisin vaikka koittaa. Mä huomasin justi, että mulla on täsmälleen väreissä rimmaava huppari sekä fripakassi. No niin, tässä huomaamme, miten Mikellä on päällään. Gasosin uusi huppari sekä Latitude 64 Disc Golf Bag. Värit rimmaavat loistavasti yhteen, soljuvat yhteen ja värimaailma on tasaisen punamusta. Koodilla pakkotoisto Gasosilta -10%. Jahas. Oma auto on, eli RS3 on tuolla öljynvaihdossa. Ja laitan sen tämmösen A3 hybridiin. Kuten huomasitte, ei tässä lähde mitään. Tää on ilmeisesti päällä nyt mun käsittääkseni. Nyt 8 kilometriä on meillä sähkörangea tässä. OK. Pistetään dynamiikki tuolta. Että saadaan vähän tähän ja katsotaan, olisiko tää nytten EV, sähköinen ajaminen. Noin. Ja tällähän mä tulin tänne jo. Ja tämähän sutii ku viimeistä päivää. Tää on ihan, jos pistään sähköautot ovat hiljaisia. Ei murise, eikä pidä mekkalaa. No niin. Katsotaan, mitenkä on tuolta. Tää on kaikki luistoistot meiltä pois. Ja rattiohjaus on todella RS:ään verrattuna paljon lutkumpi. Ilmeisesti täällä individual-asetuksessa saisi varmaan sitten vielä jäykemmän ratinkin, mutta tätä nimenomaista autoa mä oon harkinnut 204 heppasta hybridiä RS3 tilalle, koska tuota RS alkaa ole jo 84 000 kilometriä, niin mä ajattelin vaihtaa ja yritän päästä tuosta teho-ongelmasta eroon. Että aina ei niin valtavasti sitä tehoa kyttäisi, koska ei päästetty 3-7 paljon käytettyäkään. Mutta sitten kun tällä ajelee tuo etuvetonen eikä todellakaan ole nelari, niin tämähän sutii nyt sitten aivan valtavasti koko aika. Eli sähkömoottorien vääntö on niin kova, että tämähän ei niinku pidä ollenkaan renkata tiessä. Joka on sillä tavalla ahdistavaa, että mitä sitten talvella.
Eihän tästä tule yhtään mitään, kun autolla ei varmaan pääse etenemään yhtään mitään. Sitäkään vähän, mitä kesällä. Eli jos tässä lämän lyö pohjaa, niin ei täällä nyt mitään hirveitä kiihtyvyyksiä ole, mutta yhtäänkään jos on satanut, niin silloin on ihan hirveätä eturengasluistelua. Ja renkaita varmaan menee sitten kaksin kappaleen kesässä, kun suditellaan niitä vahingossa. Niin eihän tää nyt jumankaata tällä ei passaa. Mutta kuitenkin niin se meteli mitä lähtee tosta nyt sinä jarrut on niin erilaiset kuin RS. Nää ei reagoi ollenkaan. Joutuu survomaan. Mutta tosiaankin niin 57 kilsaa oli sähköllä kilometriä jäljellä kun mä tän hain. Nyt on 46, eli mä pääsin ajamaan sähköllä pitkälti mun ajot täällä pääkaupunkiseudulla, koska mä ajan tosi paljon täällä Kääkolmosen sisällä. Kyllä tää jonkun sen verran kiihtyy. Onko tää 6.400 tämä kiihtyvyys tässä autossa? Pari sekuntia, reilu pari sekuntia hitaampi kuin RS3, mutta mulla olisi polttoainekulut ihan naurettavat, jos mä ajelisin tämmöisellä. Ja tää on semmonen 40 tonnia vajaa nää maksaa ja mä saan RS:stä varmaan se 45-50 ehkä vaihdossa, niin tää nyt tulisi sitten vähän niinku vaihdokki suoraan. Suoraan päiten vaihdettais menemään. Tässä nyt ei ole, tässä on kaikki uutta, koska ei ole vaihdettu. Valitin sitä tossa ja ei ole samanlaisia noita tuuletusvitilöitä, eikä sitten myöskään noita Bang & Olufsenia, missä on RS3 on 705 wattia ja kaiuttimia joku vajaa helvetin 20. Niin se puuttuu niinku täältä musapuolelta. En ole koettanut vielä, mä koitan tuossa. Mä pysähdyn tuonne Audi Centerille, niin vielä twiikkaan noin musiikin kuntoon. Täällä on nytten kaiken näköistä. Totta kai kosketusnäyttö, joka on mun mielestä kyllä aika hidas. Ei ole niin hirveän responsiivinen kyllä sillain, mutta mun täytyy tuossa pistää puhelin sitten kiinni. Sadekelillä tosiaankin kun tulin, niin ei pidä renkaat ollenkaan, sutii koko ajan, mutta sähkömoottorivääntö on niin kova. 204 heppaa riittää sudittamaan eturenkaat varmasti aika äkkiä. Mutta muuten niin ei nyt etisuta se, kun täällä kuivalakirjalla pistää vähän sen lämää. Tuosta me länärille lähdetään, niin katsotaan kun vähän polokaasua, että miten tää sitten kulkoo oikeesti. Että milloin se nappasee tuolta sitten tuo bensamoottorin messiin. Tämmösen voisi ottaa tuolta nyt RS:n vaihdossa talven aikana ja sitten otti se moottoripyörä vähän semmoiseen korvaamaan RS:n fiilis. Mutta kyllä te äänet, tästä puuttuu kokonaan ne äänet. Ja aina kun tämmöisellä ajaa, tämmöisellä normaalilla autolla, niin ymmärtää sen RS:n tehot sit paremmin, koska niihin tottuu kaikkeen, tehoihin tottuu aina, niin kun ajelee aina sillä, niin sit se on sitä samaa. Mutta kun käy tämmöisen ratissa jonkun aikaa, niin yhtäkkiä alkaa tuntumaan RS taas siltä, että onhan se nopea auto. Mutta tämä olisi ehkä mahdollisesti mulle tämmönen. Katso sitten mitä siihen saa herkkuja. En mä uutena tulosta enää. Mä ostin S3 uutena 80 000 €. Ja 1,5 vuodesta tippui hinta. Massiivista 35 000 €, niin mä en enää sitä, että se on tehty, checkmark, done. Jota, been there, done, not doing it tomorrow. Niin näistä äänistä, jos mä oon nyt jotenkin pääsis sitten ajan kanssa totuttautumaan siihen, että tää ei enää murise. Eikä ole aggressiivinen hyökkäämään, jarrut ei ole samanlaista, ohjaus ei ole samanlainen, että millään tavalla ei olisi semmoista sporttista meininkiä, eikä niinku semmoista rallimeininkiä. Tuli kyllä bensamoottoria jo sieltä mukana. Ei tää nyt ihan järkyttävän nopea kyllä ole, että oi elämänkevät. No, eipä näitä tehtykään semmoista, että sit se on se e-tron GT ja e-tron GT RS on sitten vitun nopeita autoja. Alle 4 sekuntia 0-100. Täällä nyt on sitten mentävä, jos tämmöseen vaihtaa hyväksyttävänä tehojen puutos, mutta mä en ajatellut kuitenkaan RS5 ottaa. Ei, mulla on joku ratkaisu tehtävä, että mä pääsen tästä tehomaniasta eroon. Että mä aina vaan pyörin tehokkaampaa autoa, koska ei se oikein ole enää kiva, kun maksaa yli 100 000 ostaa yksi. Ja sit sä totut siihen.
niin näitä ne pystyisi pyörittämään aika usein kerran vuodessa, vaikka uutta vaan tämmöistä. Olisi helpompaa, kun ei olisi niin vitusti rahaa laittaa kiisiä aina. Ja loppujen lopuksi, niin jos sen moottoripyörä hommaisi, niin saisi enemmän sen rallimeininkiä. Sitä kautta sitten tyydytettyä kesäsin ja talvisin menisi tämmöisellä. Mutta neliveto se pitäisi olla ja tämä on, saatana tämä on etuvetoinen, niin se on yksi iso miinus mulle. Neliveto pitäisi olla pakollinen Helsingissä. No, tällä mennään ja nyt tänne tonne noin ja katsotaan talven aikana, mitä me tässä autohommassa tehdään. Vai pidetään garrassa, se on kohta maksettu pois kokonaan. Et mä en sit tiedä, että sit se on se ensi vuonna vielä 40 000 euroa arvo, kun ne tippuu tosi hitaasti nyt ne hinnat niissä tässä vaiheessa. Niin mitä mä sitten teen, vaihanko vai pidänkö sen loppuun asti? En minä tiedä. Noniin. Ollaan vähän eri maailmassa taas sitten. Se on vaan RS, ei voi mitään. Mä menen Puolariin tästä. Ei tästä pääse mihinkään, että nää on ihan aivan älyttömästi siistimpiä vehkeitä. Nyt on siis öljynvaihdot tehty, moottoriöljyt ja halteksit kaikki. 573 euroa pyyhkeä sulat ja muut vaihdettiin, niin tuli hinnaksi tälle huololle. Mut kyllähän tää on ajajan auto tämmönen niinku... On semmosia... Mä en tiedä, pystynkö mä ajelemaan tommosella kevyemmällä ikinä. En tiedä, että jos se moottoripyörä sitten meikäläisen saisi kääntymään näihin kevyempiin tai semmosiin, mutta kyllä tää niinku vaan on, tää nyt vaan on niin vitu siisti tää RS, että ei tästä pääse mihinkään. Piruvia. Niin vaan. Mitä siellä nyt pistää viestiä? Ensi keväänä todennäköisesti tulee sitten tällaista moottoripyörästä tämmöistä kuvaa. Pistetään toi InstaGo tohon kypärään kiinni ja mennään. Tossa oli parturi aamulla, tossa käveli, että me ollaan nyt samassa paikkaa moneen kertaan tänään oltu, niin siellä on minun parturi ja tässä video alussa oli tossa. Nyt mä etin täältä, mä en muista missä toi on tuo Puolarmaarin rata. Tuo frisbeegolfi kassi, sekin mikä näkyi tossa äsken. Vai että tää on vittu, mä en pysty vaihtamaan mihinkään hybridiin, ei pysty, no can do, ei pysty, unohdetaan, kiitos näkemiin. Mä oon kuvauksissa tämmöisestä, alkaa vähän ajan 10 kuvauksia tämmöisestä Vilnäsistä, tosi makeeta aluetta. Vanhaa tämmöstä mestaa jossakin joen rannalla. Yksi moottoripyörä pitäisi tässä kuvailla ja ihan mielenkiintoista. Meillä on sitten niin veikeen näköistä tämmöistä, tosi kuvauksellinen paikka tämä. Onks tämä sitten mitä? Sammattia, whatever. Katsotaan, jos mä saisin luvan sit ottaa sit kuvauksestakin vähän kuvaa. No niin, nyt on kuvattu tämä sikahieno kustomi. Kustomi Harley Davidsoni. Käytin kahta valoa tossa ja on meinaan makeen näköinen, kun aina kustomit on vähän semmosia, että ne niissä on kädenjälki näkyy ja ne ei ole stokkikamaa, vaan niissä on aina pientä persoonaa ja uniikkii, että moottoripyörä ei välttämättä ole samanlainen, mikä toisella, se on aina cool. Ja voitko käynnistää? Ihan vaan sen takia, että ääne kuuluu.